Minä olen Heikki, VPD Suomi Oyn toimarina, ollut noin 8 vuotta. Ajattelin tulla kertoa tälle, että mitä VPD Suomi on ja mitä me tehdään. Eli me kehitetään, rakennetaan, operoidaan, omistetaan tuulivoimapuistoja täällä Suomessa. Ja mehän ollaan tehty tätä 16 vuotta. Jep, ja niin kuin Matias sanoi, niin ollaan saksalaislähtöinen yritys, jolla on 30 vuoden historia tässä kaiken kaikkiaan. Ja tuulivoimapuistoja tosiaan täällä tehdään ja niitä sitten... Ja täytyy muistaa, että me tehdään myös aurinkovoimapuistoja. Jep, just näin. Ja tosiaan tehdään siis myös aurinkovoimaa, eli niitä meillä on jo hankkeita kehitteillä ympäri Suomea. Niin. Ja hei, rakennuspuolta unohtamatta. Yksikään tuulivoimapuisto ei pyöri ilman meidän rakennusporukan jäätävää asiantuntemusta ja osaamista. Just näin. Ja että pystytään kattamaan koko Suomi, niin meillä on Oulussa ja Espoossa toimipisteet, missä molemmissa on aivan todella hyvät tiimit. Ja mä oon niin ylpeä ollessani tässä tiimissä mukana. Mä oon ollut vajaa puoli vuotta VPD Suomessa ja voin sanoa, että tää on elämäni paras työpaikka. Että täällä arvostetaan asiantuntemusta ja näkemystä. Joo, ja me uskotaan, että tämä hyvä fiilis ja tekeminen näkyy niin kuin positiivisesti myös sinne ulkopuolelle asiakkaalle ja sidosryhmille. Että jos mietitte uusiutuvaa energiaa, niin miettikää meitä.